ding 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 ding. No niin, mites tän nyt sanoiseni? Tää on fanin pyydöstä tämmönen video, ja itse en ota tähän videoon yhtään mitään kantaa. Tää on fanin pyydöstä tämmönen video, eli että kun mitä mieltä olet, että olenko homo, niin peukuta ylöspäin jos olen, peukuta alaspäin jos en ole, mitä mieltä olet. Tää oli fanin pyydöstä tämmöinen video, itse en ota tähän mitenkään kantaa. Fanin pyydöstä tällainen video näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä tähän.